Kirjastolla on kaksi e-kirjapalvelua, suomenkielinen Ellips ja ruotsinkielinen Elib. Tarkastelemme tällä videolla Elibiä. Aloita osoitteesta kirjasto.vaasa.fi ja valitse oikean reunan palkista kohta e-kirjat. Jotta voit lainata e-kirjoja, sinun tulee kirjautua palveluun sisälle kirjastokortin numeron ja PIN-koodin avulla. Nyt voit etsiä palvelusta haluamasi e-kirjan tai äänikirjan. Molemmissa osioissa voit valita kirjan esimerkiksi jonkin tietyn aihealueen mukaan. Myös haun jälkeenkin voit ryhmitellä hakutulosta erilaisten asioiden avulla. Voit hakea myös vain tietyn kielisiä kirjoja. Kun haluat lainata kirjan, klikkaa valitsemasi kirjan nimeä ja sen jälkeen kohtaa Loona. Muistathan, että Elibistä voi lainata vain yhden kirjan viikossa. Laina-aika on aina automaattisesti 28 päivää ja sama kirja voi olla useammalla käyttäjällä samanaikaisesti lainassa. Jos haluat lainata e-kirjan lukulaitteeseen tai tablettiin, tutustu Elibin omiin ohjeisiin sen suhteen, minkälaisia ohjelmia laitteellasi tulee olla.